Tässä olisi tulossa nyt herkullinen aamupalavinkki. Tuolta kun löytyy kaikkea herkkua niin paljon, niin on sitten raaka-aineita mistä tehdä. Tosta. Ja eikö aloitetaan sitten kokkaamaan. Tosta avataan pakettia auki. Mitäs mieltä olette muuten tämmöstä veitsestä? Musta nämä on tosi näppäriä. Näitä löytyy tuolta roskiksesta näistä vanhoja dildoja. Auki noita paloja tossa noin. Saadaan hyvin liha sinne paistumaan. Joo, nää on kyllä käteviä. Sämpylät auki vaan ja noin siinä. Mukavasti sämpylä köllöttää ja tästä otetaan sitten majoneesia, herkkumajoneesia. Sitä me laitamme tähän sämpylän pohjalle, noin. Ei sitä tarvitse sitten siihen mitään öljyjä laittaa, nami. Laitetaan nämä lihanpalat tonne sämpylöiden väliin. Täytyy vaan katsoa, että on lihaa tarpeeksi. Niin herkullisen näköistäkin ja taatusti maistuisi monelle. Itse mä tietenkin vähän tursottaisin tuohon vielä ketsuppia päälle noin mausteeksi. Siinä on aikamiehen eväs valmistunut. Ei kun vaan käydään käsiksi ja nauttimaan. Ja mikä tässä on kaikkein parasta se, että tämä ei maksa yhtään mitään. Sämpylät on roskiksesta ja lihat on roskiksesta. Suomi-yhteiskunta tarjoaa köyhille tänä päivänä. Aivan loistavaa. Tätä meidän syökää kikkasämpylöitä.